Ja mä oon Keni Muesa, teollinen muotoilija ja töissä tällä hetkellä Teknovarrella Lahdessa. No, teollinen muotoilija voi päätyä aika laajoille aloille. Jos miettii ihan vaan tuotemuotoilua, niin siinä voi erikoistua huonekaluihin, korumuotoiluun, ajoneuvomuotoiluun tai sitten ehkä enemmän just teolliseen ja tuotemuotoiluun, mitä mä teen. Tai sitten paljon just vaikka tuotteiden ympärille palveluita, käyttäjäpolkuja, kaikkea mihin liittyy periaatteessa ihminen ja käyttäytyminen, niin muotoilija voi pyrkiä siihen käyttäytymisen polun avaamiseen ja sen havainnointiin. Suunnittelen pientuotteita, valoja, painikkeita ynnä muuta, jotka sijoittuu sitten juniin, busseihin, raitiovaunuihin, ihan mihin tahansa periaatteessa liikkuvaan kalustoon. Joskus se idea saattaa tulla omasta takaa tai toimeksiantona jo. Sitten lähdetään purkaa sitä ideaa tai toimeksiantoa tai ongelmaa piirtämällä, kirjoittamalla, ihan millä keinolla vaan itseltään parasta tuntuu. Itse piirrän aina paljon. Jossain vaiheessa käydään työkavereiden kanssa läpi niitä tuotoksia. Ollaanko löydetty niitä ongelmakohtia, ratkaisuja, miten sitä tuotetta voitaisiin lähteä jatkaa parempaan. Viimeisin tuote on moottoritilan valo, eli bussien moottoritilan sisälle menevä valo. Ja siinä sitten, mitä muotoilijan tehtävänä oli, niin saada se viestimään meidän asiakkaille, että se kestää siellä vaativissa olosuhteissa. Me ollaan koko sen tuoteprosessin ajan siinä mukana varmistamassa, että siitä tuotteesta on tulossa sen näköinen, kun alkuun ollaan sovittu niiden kuvallisten kollaasien mukaan vaikka. No, ehkä miten teollinen muotoilija pystyy vaikuttamaan nykyisessä kulutusyhteiskunnassakin, niin me luodaan kuitenkin jokaiseen tuotteeseen jonkinlainen emotionaalinen lataus sen käyttäjän ja sen tuotteen välille. Tai jos miettii vaikka saksia, jotkut tykkää jonkun saksen kädenotteesta paremmin ja jotkut toisen, ja sillä muodolla on luotu se yhteys sen ja sen käyttäjän välille. Ja samalla sitten, kun me saadaan se yhteys synnytettyä, niin saadaan asiakkaat tekemään vähän vastuullisempia päätöksiä.